Niin nyt meidän kävely alkaa olla lopussa. Mun kellosta loppu paristot, joten mä en itse asiassa tiedä kuinka monta kilometriä tässä on menty, et ehkä varmaan 7 tai jotain. Me ollaan Eduskuntatalon edessä, tuossa on Suomen parlamentti. Sitten on mun takana suoraan on Musiikkitalo ja sitten on Keskustakirjasto Oodi. Nyt me ollaan taas Helsingin Senaatintorilla ja tuossa mun takana on Helsingin kaupunginmuseo, joka on yksi näistä Helsingin vanhimmista rakennuksista mun käsittääkseni. Mutta en ole ihan varma. Mutta nyt on menty jotain ehkä 7 kilometriä, 8 kilometriä. Kello ei toimi, siitä loppuu akku. Mun takana on Merihaka ja tuolla näkyy Kalasatamaa ja sinne ollaan menossa. Ja tää alkaa olla hyvin pian taputeltu tää päiväkävely. Mä en tosiaan tiedä kuinka monta kilometriä tästä tulee, mutta ehkä 10, jotain sen verran. Ja sitten kun me ollaan tuolla Kalasatamassa, niin mennään yhden mun kaverin luokse ja mennään saunaan ja se tekee meille risottoa. Risotto on tietysti. Hummeririsottoa. Tää on herkullista.